Tuossa olikin jo vähän puhetta, että kun täällä on niin hämärää ja mun otsikko on tänään tämmöinen aika julman kuulonen, mutta kyllähän niin kuin toivo on myöskin sellaista niin kuin hyvin merkityksellistä ja ajatellen niin kuin semmoista elämänvoimaa ja tavallaan selviytymästäkin, niin sillä on tärkeä merkitys ihmisen elämässä. Mutta mä voisin ihan lyhyesti kertoa vähän, että kuka olen. Siis mä oon tämmöinen Suomessa nyt jo yli 20 vuotta asunut. Mikäs mä nyt oon? Ihminen. Ja oon siis tuota yliopistolla nyt yli 10 vuotta ollut pätkätutkimustöissä ja opettajana. Ja opetan tällä hetkellä sosiaalityöoppiaineessa. Riitan tunnen siitä, että mä oon joskus aikanaan tullut sosiaaliasemalle harjoittelua. Eli mulla on tämmöinen niin kuin sosiaalityöntekijän tausta. Mutta silloin kun mä lähdin sitten tavallaan sitä työtä tekemään, niin tuntui, että ajattelen siellä vähän liian paljon. Ja ajattelin sitten myöskin, että siinä työssä on semmoisia joitakin niin kuin vaikeuksia, joita ei pysty niin kuin käsittelemään sen niin kuin työn puitteissa. Ja sitten mä jotenkin ajaudun tuonne yliopistohommiin ja olen niin kuin sillä tiellä nyt. Ja tosiaan semmoinen reilut 10 vuotta olen siellä niin kuin tehnyt tutkimusta, erityisesti ammatillisen kuntoutuksen parissa. Kuuluuko muuten sinne perälle asti? Kuuluu paremmin vai onko vaikea seisoa? Se kuuluu nimittäin paremmin. Joo, ja te näettekin minut, mutta sanokaa, jos mä oon tämän niin kuin tiellä, niin mä sitten vaikka siirryn vai niin. Joo, ja en puhu tänään siis kovin henkilökohtaisesti, vaan ehkä enemmän vähän niin kuin tämmöisen tutkimuksen näkökulmasta ja vähän niin kuin näitä käsitteitäkin läpikäyden. Että tähän liittyy tavallaan semmoisia niin kuin tutkimusprojekteja, joissa on ollut. Mutta sitten täytyy muistaa, että tämä on niin kuin semmoinen hyvin koskettava aihe. Ja nyt sitten ajattelin, että otan tähän niin kuin ainakin kaksi semmoista niin kuin näkökulmaa toivoon. Eihän täällä ole ketään toivonimistä. Mä en puhu hänestä. mutta siis tai kenenkään teidän niin kuin läheisistä, jotka ovat toivoja. Mutta ainakin kaksi semmoista tärkeää näkökulmaa on, jotka ei niin kuin tässä esityksessä nyt käy ilmi, mutta jotka on hyvin semmoisia merkityksellisiä yleensä. Ja toinen niistä on tämmöinen teolo, mikä liittyy teologiseen ja uskomiseen ja uskontoon liittyvään niin kuin toivoon. Että toivostahan on puhuttu paljon niin kuin myöskin yhteydessä uskontoon. Ja se voi olla ihmisille hyvin merkityksellistä käsitellä toivoa niin kuin tästä näkökulmasta. Ja toinen sitten on semmoinen joka ei nyt tässä saa tavallaan painoa tässä mun puheessa, niin on niin kuin sairastuminen ja kuoleman lähestyminen ja terveys. Tutkimuksissa on todettu niin kuin yhteyksiä sillä, että jos ihmisellä on toiveikkuutta tai toivoa, niin hänen hyvinvointinsakin on niin kuin yleensä niin kuin tavallaan niin kuin parempaa tai korkeampaa tai näin. Mutta niin kuin siis semmoisessa tilanteessa, jossa on sairastumista tai niin kuin psyykkisestikin vaikka epätoivoa tai toivottomuutta, niin se toivo on koetuksella ja silloin se on myöskin niin kuin hyvin eksistentiaalisesti niin kuin tärkeä kysymys, että kuinka niin kuin se toivo voi rakentua. Se on aina niin kuin tämmöinen dynaaminen ilmiö, tämmöinen niin kuin, että siihen liittyy myös niin kuin alamäkiä ja ylämäkiä. Mutta tänään mä en puhu niin kuin näistä kahdesta tosi tärkeästä niin kuin näkökulmasta kuitenkaan toivosta, vaan mulla on tämmöinen aika julma otsikko. Ja käyn läpi ehkä lyhyesti tässä näkyy nämä niin kuin teemat. Eli näitä käsitteitä tutkimuksissa voidaan niin kuin erottaa. Vaikka toivo on semmoinen monitieteinen niin kuin kohde, niin erottaa joitakin tiettyjä määritelmiä näihin niin kuin termeihin, toivoon, toiveikkuuteen ja julmaan otsikkoon.
optimismiin. Ja sitten tuon esiin tuossa näitä toivoon liittyviä ristiriitoja, jotka liittyy nyt tässä, mulla on niin kuin muutama esimerkki, niitä varmasti on enemmänkin, mutta siihen liittyy tämä tämmöinen niin kuin yksilön ja laajemman niin kuin yhteiskunnan ja toisaalta niin kuin maailman semmoinen niin kuin tietynlainen ristiriita. Ja sitten on tuo kysymys, että miksi toivovaatimus voi olla julmaa. Ja en tule esittämään mitään absoluuttisia kantoja, mutta nämä on semmoisia huomioita, joita niin kuin tässä tavallaan tätä asiaa tutkistelleena niin kuin nostan esiin. Ja ne liittyy myöskin niin kuin osittain ehkä palvelujärjestelmän niin kuin tämmöisiin vaikeisiin kohtiin. Ja sitten tuolla on tämmöinen, en tiedä onko se sitten kevennys, tässä on vähän tämmöistä niin kuin raskauttakin tässä mun aiheessa, mutta että miten ehkä tavallaan tästä julman toivon vaatimuksesta voisi niin päästä eteenpäin, kuinka sitä toivoa voisi ehkä rakennella. Eikä mulla tähänkään ole absoluuttista vastausta. Eli kauhean kiva olisi päästä niin kuin keskustelemaan. Ja mulla olisi paljon asiaa tästä, että Riitta keskeytä mut sitten. Teilläkin ilmeisesti niin kuin keskustelut sujuu tosi hyvin. Että jos puheenvuoroja monestikin on, niin mutta mutkin saa sitten lopuksi keskeyttää, että jos näyttää, että aika kuluvaa, eikä mä lopeta. Huolehdit itse, että pääset viimeisenkin viasta. No niin, minä yritän huolehtia siitä. Tai ainakin siihen asiaan, mikä niin kuin haluan niin kuin ytimeltään tässä nyt niin kuin esittää. Niin, eli mitä tämä toivo nyt sitten on? Ja tähän liittyy siis tätä, niin kuin, että miten sitä on hahmoteltu niin kuin tutkimuksen parissa. Ja kun eri tieteen aloilla toivoa ja toiveikkuutta tutkitaan, niin ne näkökulmat vähän vaihtelee, mutta arkimerkityksessäänkin, niin sillä on hyvin erilaisia merkityksiä. En tiedä, mitä nyt teille nousee esimerkiksi mieleen toivosta tällä hetkellä. Ne voi olla hyvin monenlaisia ajatuksia ja vielä me ei ehkä tässä niin kuin pystytä sellaiseen vuorovaikutukseen, että pystyttäisiin jakamaan niitä ajatuksia siitä, mitä se toivo voi olla. Mutta ainakin se on omakohtaista usein. Ja sit niinku tutkimuksen ja näiden käsitteiden niinku määrittelyn näkökulmasta niin voidaan niinku hahmottaa, että siellä on yhteisiä elementtejä. Elikkä siellä on tämmöinen kytkös tulevaan. Elikkä toivolla on jonkinlainen kytkös yleensä, että nähdään olevan niinku semmoisiin mielikuviin, mahdollisuuksiin, jotka suuntautuu eteenpäin ajallisesti. Mutta sitten sillä voi olla kytkös myöskin tähän elämän merkityksellisyyteen. Tämän on nostanut esiin muun muassa Panu Pihkala, että tavallaan tämä tämmöinen elämän merkityksellisyys ja sen jatkumo on olennainen osa myöskin näissä niin kuin monissa toivoon liittyvissä niin kuin siis määritelmissä. Ja sitten mulla on tämmöiset niin kuin standardimääritelmät, jotka liittyy nyt niin kuin filosofiaan oppialaan. Eli siellä on siis kun filosofia on tietysti semmoinen hyvin niin kuin, mutta mä en ehkä näy kaikille, jos mä seison tässä. Niin filosofian oppialalla on tunnistettu niin kuin tämmöinen klassinen standardimääritelmä, joka liittyy toivoon. Ja nyt tämä on vähän vaikea, koska tähän liittyy semmoinen kieliongelmakin, että englanniksi hope on merkitykseltään ehkä vähän eri kuin toivo. Mutta tämä hope siinä klassisessa määritelmässä, niin nähdään, että se toivo on ensinnäkin sidoksissa johonkin kohteeseen, joka on haluttava, desired. Eli on joku kohde sillä toivolla. Suomeksi tässä voisi toimia vaikka niin kuin semmoinenkin sana toive. Ja sitten toinen juttu, mikä tuohon tähän klassiseen määritelmään kuuluu, niin on se, että se toivon kohde asettuu niin kuin mahdolliseksi ihmisen kokemusmaailmassa, mutta ei täysin varmaksi. Elikkä
se toivo sisältää siis jonkunlaisen kohteen, mutta semmoisen, joka ei ole niin kuin siis täysin varmaa, mutta ehkä mahdollista. No sitten tähän klassiseen määritelmään liittyy myös toinen. Niin, no joo, no tässä on tämä esimerkki vielä, eli siis toivo, toive. Se on jotain tämmöistä, että olisipa joskus, voisinpa. Sillä on joku kohde. Esimerkiksi tällainen joku. Nämä nyt on vaan tällaisia. Itse olen haaveillut vielä toisesta kissastakin esimerkiksi, mutta että onko tätä niin kuin mahdollista ottaa kohta uutta eläintä vaikka omaa elämää, niin se voi sisältää epävarmuutta. Saanko mä kysyä? Yes. Kysyisin tästä toivosta ja toiveesta. Liittyykö siihen semmoinen myös tämä ajallinen määritelmä, että kumpi on, niin kuin esimerkiksi toivo on niin kuin pitkälle jonnekin ulottuva, kun taas toive on, että se aika on lyhyt, mihin se niin kuin kohdistuu? Joo. Varmasti niin kuin siinä toivossa ja toiveikkuudessa, no tuossa kohta nostaa esiin, että tavallaan tuossa määritelmässä nähdään myös tuo toiveikkuus. Ja tuo on erinomainen kysymys, koska niin kuin, kyllä varmasti sillä on eroa, että kuinka niin kuin lyhytaikaisesti tavallaan niin kuin suuntautuu siihen niin kuin kohteeseen tai pitkäaikaisesti. Ja tuossa klassisessa määritelmässä ehkä tuo pitkäaikainen tai tavallaan semmoinen epämääräinen niin kuin toivo, en tarkoita nyt negatiivisessa merkityksessä sitä epämääräisyyttä, vaan sillä tavalla, että se on tavallaan semmoista hahmottumatonta se toivo, niin se nähdään, että se on lähempänä tämmöistä hopefulness-toiveikkuutta. Eli siinä ei niin kuin ole tämmöistä selkeää yksilöityä kohdetta, jotakin tiettyä asiaa tai asiantilaa, jota toivotaan, vaan se on ehkä enemmän tavallaan semmoista niin kuin fundamenttia, siis semmoista pitävää ja perustavaa niin kuin toivon muotoa. Et se voi ilmetä vaikka tämmöisenä yleisenä avoimuutena suhteessa tulevaan. Eli tämä on niin kuin näiden filosofien tämmöinen klassinen jaottelu. Joo. Eli se voi olla vaan sellaista niin kuin myöskin niin kuin yleisempää tuntua tai tasapainoa sen niin kuin jatkuman edessä. No sitten tuossa en kertonut, mutta nämä viimeisimmät vuodet mä oon tehnyt aivan hirvittävän hyvän tutkimuskumppanin Leena Olkerpadin kanssa työtä. Olen saanut niin kuin tehdä hyvin niin kuin monenlaisia juttuja ja useampia projekteja, mutta meillä on tämä viimeisin tutkimus niin käsitellyt tätä toivoa ja toiveikkuutta nimenomaan ammatillisen kuntoutuksen niin kuin parissa, ja siihenkin liittyy niin kuin paljon ristiriitaa nyt sitten tämmöisten palveluiden parissa tähän toivoon. Mutta sen puitteissa niin ollaan nähty tärkeäksi niin kuin erottaa tämä tämmöinen avoin ja tavoitteellinen toivo, jotka tulee ehkä tuossa filosofisessa, klassisessa ajattelussakin jollain tavalla esiin. Eli niin kuin on useita tällaisia yhdistettyjä näkökulmia, joissa tämä avoin toivo on sellaista niin kuin avoimuutta ja sillä ei sitä kohdetta ole. Ja sitten tämä tavoitteellinen toivo sisältää kohteen. Ja se voi olla myös tämmöistä niin kuin toimintasuuntautunutta ja sisältää tämmöisiä suunnitelmallista työskentelyä tavallaan niin kuin mahdollisuuksia, jotka ei välttämättä siis ole niin kuin varmoja. Eli ollaan nähty tärkeäksi tavallaan avata tällä tavalla ainakin nämä kaksi asiaa. Mutta tähän liittyy sitten myös tämmöinen, esimerkiksi Taren Webb on niin kuin erotellut näitä tavoitekeskeisen toivon moodeja ja sitten avoimen toivon moodeja. Hän on niin kuin tutkinut useita erilaisia toivon näkökulmia tutkimuksesta ja sitten koettanut koota niitä yhteen ja hahmotellut sitten tämmöiset niin kuin metamoodit, jotka on just siis tämä tavoitekeskeinen ja avoin.
mutta sitten niiden, niihin liittyen niin tuohon avoimen toivoon hän näkee, että erilaisissa niin kuin toivokäsityksissä on, on tunnistettavissa tämmöinen kärsivällinen toivo ja päättäväinen toivo ja sitten noihin tavoitekeskeisiin niin kuin toivon muotoihin liittyy tämmöisiä kuin kriittinen ja vallankumouksellinen toivo ja sitten tämmöinen yleinen, hänellä nyt tämä toiveikkuus on tässä. Tässä niin kuin tavoitekeskeisessä ja sitten on tämmöinen utopistinen toivo. Ja esimerkiksi tuo utopistinen toivo voisi ajatella niin, että se ei ole niin kuin tavoitekeskeistä, mutta siinä hänen jaottelussaan se liittyy tällaiseen niin kuin yhdessä jaettuihin utopioihin myöskin, jolloin niin kuin sillä toiminnalla voi olla niin kuin semmoinen, tietyllä tavalla semmoinen niin kuin kohde, se utopia esimerkiksi. Eli siihen liittyy tämmöinen sosiaalinen elementti myöskin. Joo. Vieläkö mulla on aikaa? Mulla on vielä. Eli tässä on yksi sellainen niin kuin keskeinen, tai en mä nyt tiedä, onko se keskeinen, mutta tavallaan yksi tämmöinen niin kuin näkökulma, johon on niin kuin liitetty yhteen hyvin erilaisia näitä käsityksiä eri tieteen aloilta. Joo, eli tässä nyt käsittelin siis tätä toivoa ja toiveikkuutta käsitteen. Mutta sitten mulla oli tuossa otsikossa vielä tämä julma optimismi. Ja tämähän nyt kuulostaa kauhean julmalta tämä tämmöinen julma optimismi. Mutta siihenkin liittyy yksi näkökulma. Lauren Verland on kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Cruel Optimism. Ja tätä nyt on käsitelty Suomessakin myöhemmin niin kuin tutkimuksissa ja esimerkiksi tuossa joku aika sitten julkaistiin sellainen kirja kuin Terapeuttinen valta. Sitten työelämätutkimusta esimerkiksi Eeva Jokinen on nostanut esiin niin kuin tätä julman optimismin näkökulmaa työelämään liittyen. No, Berlanti muodostaa siinä teoksessa tavallaan tämmöisen julman optimismin näkökulman siitä sillä tavalla, että hän näkee, että on olemassa tämmöisiä kulttuurillisesti tarjottuja hyvän elämän niin kuin fantasioita ja narratiiveja. Meidän ympäristössä on paljon sellaista tämmöistä, niin kuin tälläkin hetkellä tämmöistä idols-humua ja niin kuin, ulkonäköön liittyviä asioita, jotka vaikuttaa. Ja myöskin niin kuin vaikka tekemiseen ja toimintaan liittyviä asioita, joita nostetaan esiin niin kuin, no juuri esimerkiksi kulttuurin kautta. Verlant on nimenomaan kulttuuriteoreetikko, amerikkalainen. Mutta nämä hyvän elämän fantasiat ja narratiivit, joita siis niinku yleisesti voimme niinku täällä niinku, nyt puhutaan ehkä länsimaista tavallaan, niinku nähdä ja havaitakin, niin ne tavallaan edesauttaa tai kiihdyttää semmoista niin kuin mahdollisuutta kiintymiseen tämmöisiin kohteisiin, jotka sitten kuitenkin ehkä on mahdottomia. Ja silloin se ihmisen hyvinvointi ja kukoistus ei oikeastaan ole mahdollista, koska ne niin kuin tämmöiset fantasiat, tämmöiset ylioptimistiset, tai ei edes ylioptimistiset, vaan niin kuin tavallaan tämmöiset tarjoilut, yksipuolistetut fantasiat, niin ne tavallaan niin kuin heikentää yksilön mahdollisuutta niin kuin todella löytää sitä omaa niin kuin tavallaan, hän ei puhu toivoa, mutta itse ajattelee niin, että siinä niin kuin tavallaan ne on niin kuin este. Ja sitten este niin kuin hyvälle, oikeasti niin kuin kukoistavalle.
meilläkin Suomessa on varmasti niin kuin jonkunlaisia tällaisia itsestäänselviä hyvän elämän edellytyksiä, joita niin kuin tarjoillaan vaikka naisten lehdissä tai jopa ehkä Helsingin Sanomissa tai sitten jossakin niin kuin televisio-ohjelmissa ja tällä tavalla. Mutta myöskin ajattelen itse tämmöisenä niin kuin yhteiskuntasuuntautuneena tutkijana, niin myöskin niin kuin palvelujärjestelmässä. Ja Eva Jokinen on tätä julman optimismin näkökulmaa niin tarkastellut nimenomaan tuossa työelämän kontekstissa, ja hän on niin kuin nähnyt, että sen julman optimismin seurauksia niin voi olla esimerkiksi tämmöiset asiat, että niin kuin nykyisen kaltainen aktivointipuhe ja eetos, niin se voi esimerkiksi oikeuttaa asioita, joita ei muuten pidettäisi oikeasti oikeudenmukaisina. Ja sitten hänen näkökulmastaan tämmöinen eetos, esimerkiksi just tämä aktivointieetos, niin se voi köyhdyttää myös työn käsitettä. Tässähän jää silloin niin kuin, muun muassa tämä tämmöinen hoivatyö tai omaistyö tai kotityö, hoiva ja vapaaehtoinen toiminta niin kuin tavallaan työn käsitteen ulkopuolelle. Ja lisäksi se voi niin kuin työelämän kontekstissa saattaa niin kuin myöskin poliittisia toimijoita toimimaan vastoin niin kuin tämmöisiä perustavanlaatuisia eettisiä periaatteita kohtaan. Eli esimerkiksi niin kuin toimintapolitiikoissa, käytännöissä voidaan niin kuin tehdä tekoja, suunnata niin kuin ihmisiä toimintaa, joka aiheuttaakin lopulta kärsimystä, ja eihän se silloin ole kauhean niin kuin kestävää perusteltua. Eli nämä oli näitä Jokisen esiin nostamia työelämän kontekstissa palkkatyöhön liittyen, palkkatyön ideaaliin. No. Joo, eli siis tämä julma optimismi on jotakin tällaista. Ja optimismi on toki niinku eri käsite kuin toivo. Ja siihen liittyy myös tämmöinen niinku positiivisen psykologian niinku näkökulma. Ja psykologia-alalla optimismi on myöskin niinku semmoinen niinku tutkimuskohde, joka kytkeytyy nimenomaan tämmöisiin niinku tiedollisiin ja kognitiivisiinkin prosesseihin. Näin, mutta tuo julman optimismin näkökulma sitten tuo tavallaan tämä optimismin käsitteen myöskin yhteiskunta- ja kulttuurikontekstiin. Mutta sitten mä lupasin tuolla puhua myöskin näistä niinku ristiriidoista. Ja toivoon liittyvistä ristiriidoista. Että itse en niinku nyt sitten tuossa kysymyksessäkään niinku käyttänyt sitä julman optimismin käsitettä, vaan nimenomaan sitä toivon vaatimuksen, että miksi se toivon vaatimus voi olla niin kuin julmaa. Ja siihen liittyy nyt sitten tavallaan niin kuin rakenteita meidän niin kuin yksilöllisen elämän ympärillä, mutta myöskin niin kuin laajempi niin kuin maailman tilaa ja tavallaan niin kuin ajatukset myöskin siitä, että mihin niin kuin meidän maailma on menossa. Ja kyllähän meillä länsimaissa on tätä positiivisuuden ja menestyksen kuvastoa. Ja se suhteutuu, niin kuin, jos globaalia tilannetta ajatellaan, niin kyllähän meillä on niin kuin menossa monenlaisia kriisejä. Ja nyt viimeaikaisista, niin kuin, just vaikka nämä pandemiat ja nyt sitten myöskin Ukrainan sota, valtava määrä niin kuin ihmisiä, jotka ovat joutuneet lähtemään kodeistaan. Ja sitten edelleenkin valtava määrä tavallaan sellaista niin kuin, sellaisia tapahtumia, joita on tapahtunut pandemian aikana. Ihmiset ovat olleet kodeissaan eikä ole ollut kytköksiä toisiin.
mutta niin kuin tästä näkökulmasta en ole kauhean paljon löytänyt nyt vielä niin kuin sellaista, mutta Panu Pihkala on nostanut tämän, niin kuin tämän tavallaan tämän globaalin tilanteen tämmöisestä ympäristötunteiden ja ympäristöahdistuksen, ilmastoahdistuksen näkökulmasta. Ja tuota, se ilman muuta, niin tässä on semmoinen iso niin kuin toivon ristiriita niin kuin suhteessa tähän, niin kuin, että kuinka maapallo tavallaan sitten, voiko niin kuin maailma tavallaan selviytyä meistä ihmisistä ja voidaanko me ihmiset selviytyä siitä, että on niin kuin tavallaan tämmöisiä ympäristökriisejäkin, tai ympäristökriisikin on menossa. Silloin, siis niin kuin tämmöinen pessimismi tämän globaalin tilanteen edessä, niin tuo Pihkalakin on nostanut esiin, että tavallaan se voi olla semmoinen osin niin kuin järkeväkin näkökulma. Ja oikeutettu, että okei, että tilanne on tämä. Mutta toki niin kuin yksilökohtaisessa tilanteessa eihän se tarkoita, että jos niin kuin on pessimismiä suhteessa siihen koko maailman tilaan, niin ihminen kokisi täydellistä toivottomuutta. Että haluan tässä yhteydessä nostaa esiin tavallaan tämän, että yksilökohtaisesti se niin kuin kokemus on kuitenkin aina eri. Mutta tässä nyt koetaan niin kuin nostaa tätä ristiriitaisuutta, että mitä siihen toivoa liittyy niin esiin. Eli globaali maailmantilanne ja sitten tavallaan yhden ihmisen tapa käsitellä sitä. Eihän meillä niinku semmoisia selkeitä välineitä ole tavallaan niinku jotenkin suoraan ratkaista tätä, että kaikki asiat tavallaan korjaantuisi jollakin tietyllä menetelmällä tai välineellä. No sitten toivon ristiriitoja niin palvelujärjestelmän näkökulmasta, niin tähän nyt ehkä semmoista, että mistä syystä niin kun otin tuon kysymyksen, että se toivon vaatimus voi olla, että miksi se voi olla julmaa. Että kun kuitenkin se omat viime vuodet on menneet niin kun tutkimuksen parissa nimenomaan tämmöiseen kuntoutuspalvelujen niin kun yhteydessä, ja sehän ei ole niin kun ollenkaan selvää tavallaan, niin kuin, että sielläkään niin kuin aina jotenkin päästäisiin eteenpäin. Niin tämmöinen kuntoutus- ja auttamisjärjestelmäkin ne tukeutuu nykyaikana ja täällä Suomessakin paljon semmoiseen yksilölliseen tavoitteellisuuteen. Eli tavallaan odotetaan yksilöllisiä suunnitelmia ja yksilöllisiä tavoitteita. Et siellä varmaan on vähän tämmöistä laajemmassa mittakaavassa niin kuin yksittäisiä tutkimustuloksia ja tällaisia, jotka saa myöskin valtaa. Esimerkiksi niin kuin kuntoutuksen alalla nähdään hyvinkin, että niin kuin tavoitteellisuus on yhteydessä onnistuneeseen kuntoutukseen. Mutta sitten kun tehdään vähän toisesta näkökulmasta sitä niin kuin selvitystyötä, niin se asia ei ehkä olekaan ihan niin yksinkertainen, koska se tavoitteellisuus voi lähteä toimimaan semmoisena liian yksipuolisena niin kuin toimintatapana siellä niin kuin ihmisten kohtaamistasolla. Eli tässä järjestelmässä on tätä niin kuin yksilöllisen tavoitteellisuuteen tukeutumista. Mutta samalla siellä palvelujärjestelmän puitteissa, erityisesti jos puhuisin, tässäkin varmasti olette niin kuin hyvin monenlaisilla taustoilla tässä ja ehkä joku on myöskin saattanut työskennellä tämmöisten asioiden parissa, niin kuin ihmistä kohdataan, niin jotenkin olisi hyvin tärkeää muistaa se, että siellä voi aina olla niin kuin myöskin tämmöisiä riskejä, että ihminen voi käydä läpi niin kuin tämmöisiä elämän merkityksellisyyden ja niin kuin kysymyksiä ja jopa tämmöistä eksistentiaalista kriisiä. Ja jos nämä asiat ohitetaan, niin se voi johtaa semmoiseen niin kuin ymmärtämättömyyteen sen toivottomuuden edessä tai epätoivon edessä. Ja niin kuin tutkimuksissa on myöskin tämmöisiä yhteyksiä niin kuin
toivottomuuden ja itsetuhoisuuden välillä. Eli jos auttaminen ja kuntoutus niin kuin, liian yksipuolisesti kytkeytyy vaan tähän tavoitteelliseen toivoon niin kuin näkökulmaan, niin silloin siinä on ihan oikeita ja aitoja riskejä. Ja tavallaan joskus ammattilaisetkin voi kokea niin kuin tavallaan keinottomuutta sen niin kuin niiden käytäntöjen edessä. Että tavallaan on joku tietty suunnitelmallisuuden ja tavoitteellisuuden malli, jonka puitteissa pitäisi toimia. Mutta sitten kuitenkin kohdataan ihminen, joka on niin kuin, vaikka justiin toivottomuuden tilanteessa miettimässä. Tai itse asiassa niin, no se tilanne voi olla tällainen, eli tulevaisuusnäkymät kaventuu. Ja tämä on nyt vähän raskastakin jopa niin puhua ja tuoda tässä esiin, mutta haluan tuoda sen, koska tämä on tärkeä asia, jota ei saisi ohittaa. Eli tässä niin kuin toivottomuudessa niin nämä tulevaisuusnäkymät kaventuu ja ihminen, yhteisö tai ryhmä ei niin kuin yksinkertaisesti kykene kuvittelemaan semmoista siedettävissä olevaa tulevaisuutta. Ja siihen voi liittyä niin kuin, tosiaan jopa tämmöinen itsemurhariski. Eli jos niin kuin tässä järjestelmässä tukeudutaan vaan tähän tämmöiseen tavoitteellisuuteen, niin ammatillisen kuntoutuksen kontekstissa esimerkiksi niin me todettiin ja kun saatiin jutella niin kuin ihmisten kanssa, jotka on käynyt siellä palveluissa, niin siellä oli sellaisia kokemuksia todellakin, että tavallaan sitä niin kuin semmoista tilannetta oli ohitettu ja tavallaan oli tarjoiltu tällaista niin kuin toivoa, joka niin kuin yksilön näkökulmasta oli täysin epärealistista. Usein kuntoutuksen ja hoivan näkökulmasta niin kuin on tutkittu sitä tai tarkasteltu sitä, että se ihmisen toivo voi olla epärealistista. Mutta voi olla myös niin, että sen sinne tulevan ihmisen näkökulmasta se palvelujärjestelmän tarjoilema toivo on oikeasti epärealistista. Ja tämä on niin kuin asia, joka niin kuin tavallaan tuli meillä nyt ilmi tuossa myöskin niin kuin myöskin tuon edellisen tutkimuksen puitteissa ja tavallaan semmoinen, mistä puhutaan vähemmän. Että sitä ei yleensä nosteta esiin. Siinähän myöskin niin kuin ihminen jää tavallaan yksilöllisesti tietyllä tavalla hoitamaan sitä kuntoutus- tai auttamisjärjestelmää. Eli tavallaan se on niinku semmoisen psyykkisen työn varassa tämä tavallaan tämä isompi probleema. Ja silloin se yksilöllistyy ja se ei ole näkyvää, eikä siitä puhuta. No niin, jonkunlaista niinku yhteenvetoa tässä nyt sitten siitä, että miksi se toivovaatimus voi olla julma. Ja miksi tavallaan tästä on myöskin tärkeää puhua sekä tutkimuksen että niinku vaikka palveluiden kehittämisen näkökulmasta ja myöskin niin kuin, no mä sanoisin niin, että ihmisten kohtaamisen näkökulmasta niin kuin siellä sen systeemin puitteissa myös. En muuten muista, mitä mä oon tähän laittaa, mutta ehkä ne tästä tulee, mutta että siis just näin. Eli yhteenvedonomaisesti niin tämä positiivisuuden kuvasto, joka liittyy just siihen vaikka siihen tähän julman optimismin näkökulmaankin, että meillä on tällaista kulttuuria ja kuvastoa, joka tarjoaa näitä hyvän elämän niin fantasioita, tavallaan tällaisia niin mahdollisuuksia, niin se voi kapeuttaa semmoisia yleisempiäkin näköaloja ja näitä toivon kohteita. Ja siitä huolimatta tavallaan se yksilöllinen toivo voi olla merkityksellistä ja voi olla siltikin mahdollisuus niin tämmöiseen aitoon omakohtaisten reittien etsintään ja merkitykselliseen elämään. Mutta että tämmöistä positiivisuuden kuvastoa meillä on. Ja sitten, että kun tämä positiivisuuden kuvasto tavallaan voi kapeuttaa näitä yleisiä näköaloja, niin myöskin se voi tämmöiseen palvelujärjestelmään vaikuttaa, joka siis voi tarkoittaa sitä, että ne tarjoilut näköalat onkin oikeasti tämmöisiä epärealistisia.
esim. Liian yksipuolistuvia tällaisia niin kuin käsityksiä, liian yksipuolista näköalaa terveyteen tai työhön tai siihen, että kuinka ihminen niin kuin kuntoutuu jostakin, vaikka jostakin traumaattisesta kokemuksesta. Tai sitten oppimisesta, koulutuksesta ja ihan vaan siis niin kuin onnellisuudesta. Eli nämähän ei olekaan, niin kuin, eihän nämä liittykään toivoon, vaan ne on jotakin ihan muuta. Ja sitten, miksi myöskin tämä toivon vaatimus voi olla julmaa, miksi tämä kysymys on tärkeä, niin näin, että tässä on tämä eri tasojen välinen vuorovaikutus siinä toivon muodostumisessa tärkeää myöskin. Eli tavallaan tämä vuorovaikutus niin kuin näiden eri tasojen välillä voi epäonnistua. Silloin tosiaan niin kuin yksilö voi jäädä niin kuin työstämään niin kuin yhteiskunnallisia ongelmia tai kulttuuriin liittyvää problematiikkaa, sitä kapeutumista, niitä epärealistisia ideaaleja. Ja yksilö joutuukin niin kuin kuntouttamaan tavallaan tätä systeemiä omalla psyykkisellä työllä. Eli tähän kysymykseen liittyy niin kuin tällaista. Eli siis voi olla hyvin tärkeää, voisi olla, että meillä olisi tämmöisiä avoimempia toivokäsityksiä. Ehkä ei niin paljon sitä toiven näkökulmaa, sitä, että siellä on se tietty yksilöity tavoite, vaan että nähtäisiin myöskin niin kuin se toinen toivon ja toiveikkuuden, semmoisen laajemman toivon niin kuin näkökulma. Ja että nämä niin kuin siis tarkoittaa myös sitä, että jos sitä toivoa koetetaan niin kuin herätellä, niin se saattaa vaatia tämmöistä vähemmän välineellistä niin kuin, toimintatapaa. Eli ne saattaa olla välttämättömiä myöskin osana sitä palvelujärjestelmää. Mutta ei kuitenkaan semmoisella tavalla, että niitä rakenteellisia esteitä ohitetaan. Miten sitä julmasta toivon vaatimuksesta voisi päädä eteenpäin? Nämä on tämmöisiä niin vielä keskeneräisiä ajatuksia. mutta ainakin tätä järjestelmän niin kuin epärealistista kuvastoa, niin sitä voisi ehkä tunnistaa tarkemmin. Ja sitä tällaista niin kuin tunnistamistyötä voisi tehdä ehkä aktiivisemmin. Ja mahdollisesti ehkä nämä ammattilaiset voisivat toimia välittäjinä siinä, vaikka se on niin vaikeaa. Mutta ja sitten kun he joutuvat systemoimaan tavallaan sitä omaa toimintaansa suhteessa siihen kuvastoon tai siihen järjestelmään. Se on vaikea tehtävä, mutta ehkä tätä kuvastoa voisi tunnistaa kuitenkin vielä vähän paremmin kuin mitä nyt. Ja siinähän se tarkoittaa sitä, että ei meillä ole niin kuin täysin yhdenlaista toivoa. Ja sit yksi asia on se, että tässä niin kuin tavallaan tämän tunnistamisen jälkeen niin pitäisi jotenkin mahdollisesti koettaa niin kuin suuntautua avoimemmin myöskin niin kuin erilaisille arvoille ja erilaisen toivon ja toivekkuuden niin kuin hyväksymiseen. Ja sitten tuo tuommoinen realistisen toivon näkökulma, niin sehän perustuu ja voi perustua tämmöisille eri näkökulmille. Tähän liittyy niin kuin, että siis tämä ei ole pelkästään ihan täysin niin kuin omaa ajattelua, tähän liittyy myös niin kuin lähteitä, mutta että se, että siihen toivoon liittyy erilaisia näkökulmia, niin se ei ole, niin kuin, se ei ole haitta, vaan se on niin kuin myöskin mahdollisuus. Eli tavallaan sen toivon tutkiskelun ja semmoisen niin kuin avoimen vuorovaikutuksen ja avoimuuden niin kuin sen myötä niin kuin sen edessä, niin ehkä niin kuin voitaisiin paremmin myöskin tunnistaa semmoisia niin kuin mahdollisia jatkumoja ja ehkä myöskin vaikutusmahdollisuuksia, ehkä niitä yksilöllisiä, mutta ehkä myöskin niitä tavallaan semmoisia yhteisöllisiä tai sosiaalisia.
Joo. No, vähän semmoinen julma aihe, mutta myöskin varmasti henkilökohtaisia ajatuksia herättävä aihe, jos niinku oikein alkaa ajattelemaan sitä, että mitä se toivo niinku itselle omakohtaisesti voisi tarkoittaa. Ja mulla on tuossa tommonen vinkki, eli siis tämä samainen Panu Pihkala, niin hän on kirjoittanut tuonne tämmöiselle sivustolle kuin ympäristöahdistus.fi. Ei nyt tarvi olla edes välttämättä kiinnostunut just nimenomaan tällaisista kysymyksistä, mutta jos haluaa, niin se voi lukaista, ja siellä on hänellä tämmöisiä niin kuin pohdiskeluharjoituksia toivosta. Eli mun mielestä siellä oli oikein niin kuin hyviä oivallisia kysymyksiä, joita voi niin kuin omakohtaisestikin miettiä. Ja ehkä sitten niin kuin rakentaa semmoista omakohtaista kosketusta siihen omaan toivoon. Tollainen tuli vielä mieleen nostaa tähän esiin. Jep. Ja ei mulla tänään ollut muuta, mutta voidaan keskustella. Kiitoksia Kaisa. Ja, no niin, Jarilla on ensimmäisenä käsi pystyssä. Mä yritän katsoa vähän. Joo. Mulla on semmoinen merkittävä aihe, jota mietin. Mulla on yksi monimutkainen tai merkitys, niin kysymys, niin mä kysyn sen jälkeen, kun mä olen pohdin tässä hieman itse. Miten sinun jotain, kun minä jotain itse on aina, että pitää itse käydä tämmöisessä puolitilassa nihilistinä, että pohjimmilta asioilla ei ole merkitystä eikä epäonnistumisella ja onnistumisella ole väliä. Ja monet, mitkä tavallaan sanoisi, kun sanoin, niin tuolla on niin arkeen, että niin, onko se toivokaa ei ole, koska tuossa niin vasta määritelmä ei ole. No, lähtökohtaisesti monet näkevät, että nihilistinä pitäisi olla hyvin tämmöisiä niin masentuneita ja ankeita ihmisiä, mutta tosiaan mä yleensä olen iloisikin hyvin tässä vuoteessa. Eli tässä avannut, mä olen viitissä, kun se oli avannut semmoinen positiivinen nihilistinä, eli sä olet omaksi iloksesi, joka tapauksessa tehdä asioita, ja jos onnistut, niin okei, no, sehän oli hauskaa, niin tavallaan, mutta koska epäonnistumisella ja onnistumisella ei ole väliä, niin epäonnistumisella ei merkkää, niin puolella mitään lopulla edessä. Eli tavallaan, sen takia tavallaan, mä oon mietin sillä tavallaan se, että niin jos tämmöisen filosofian omaa, niin onko se tavallaan se on tumma optimismi ja tarvitsen ylipäänsä turhien toivojen ja näiden ulkopuolella, niin se, mikä pitää nyt olla tyytyväisenä, vaan mikä se on saamassa puhutaan. Aivan hauska kohdata sinut. Joo. siis musta aivan erinomainen kysymys. Mähän en ole niin filosofi, joka on niin kuin, tavallaan mulla on se yhteiskuntatieteiden pohja ja tavallaan myöskin tämmöinen niin kuin sosiaalityön pohja, mutta mä oon itse asiassa naimisissa filosofin kanssa. Ja siitä näkökulmasta, niin kuin, joo, kyllä näkisin, että tämä on niin kuin, siis aivan täysin mahdollista. Mutta toki ei se tee niin kuin, toivon kysymystä niin kuin, täällä maailmassa niin kuin, epärelevantiksi. Ja sitten toisaalta niin kuin, voihan se ajatella, että se elämän merkityksellisyys voi nimenomaan myöskin muodostua jotenkin tämmöisen nihilistisen niin kuin, ja tavallaan sen, niin kuin, sen oman maailmankuvan kautta. Silloin se ehkä niin kuin suhteutuu jotenkin johonkin yhteiseen kuitenkin myös, vaikkei ehkä me puhuta niin kuin samoista. Ja tässä on taas se merkityksellinen kysymys. Tässä kohtaa oli tämä kriittinen tai vallankumouksellinen toivo oli tässä ja utopistinen toivo. Mä mietin tässä näkisesti, kun tässä tuli jo monia marksalaisen kommunistisen liikkeen niin tässä tekemässä olevia ihmisiä tällä hetkellä. Ja tällä liikkeellä tällä hetkellä suorassa menee ihan niin tavallaan hirvittävän niin tavallaan tykistä niin tavallaan ja tuntuu, että ainakin monet toverit ovat niin tuntuu jossakin määrin niin menettää toivonsa ja niin poispäin niin tavallaan. Ja tässä sitten niin, se on myös niin varsin tumman optimismin luomia ja sen tuomia pettymyksen niin näytöksiä kokemuksia ja näin. Sitten näin itse niin, koska tässä tuntuu vihillisesti ja epäonnistunut, ei vasta että mulle ongelma, mutta niin, tuntuu, että tässä on semmoinen, että on ollut runsaasti julma optimismia liikkeessä ja nyt se ei ole edellisiä, nyt on toivo mennyt ja näkö ollaan supistanut ja niin poispäin, niin aamallisesti. Joo. Hyvä kysymys tälle porukalle. Joo, vastaava. Joo, niin siis itse näkisin, että se julma optimismin niin
näkökulma, jota se perlan tavallaan tuota. Ei ole ehkä ihan just semmoinen, miten itse niin kuin koen sen, mutta kyllä näen, että siis meillä on tätä niin kuin tämmöistä yksilöllisen niin kuin pärjäämisen ja nimenomaan yksilöllisen onnellisuuden ja tavallaan niin kuin menestyksen niin kuin ilmapiiri ollut tässä viime aikoina niin kuin länsimaissa erittäin keskeinen. Ja se, että mihin kaikkeen se liittyy, niin tavallaan niin kuin ihmisillä ja järjestöillä on siihen eri niin kuin tulokulmia. Mutta niin kuin se, että se aiheuttaa juuri tämän kaltaisia ongelmia. Että siis niin kuin ihmiset ei niin kuin sitten ehkä jotenkin pääse yhteyteen toistensa kanssa. Meillähän on ollut paljon niin kuin järjestökenttää Suomessakin, mutta sitten niin kuin tilanne muuttuu. Mutta tähänkin liittyy niin siis aina myöskin maailman tila. Ja ehkä joskus tällaiset kriisitkin voi jotenkin niin kuin edesauttaa sitä, että niin kuin uutta tämmöistä kollektiivista syntyy. Tämmöistä ehkä tulee mieleen tuosta. Joo, vähän sitä mietin, että jos sitä ei niin saanut, että tuota, sen avulla maailmankuvallan kuvossa tuolla monilla ovella ja niin poispäin. Ja tämä toivon paljastui jossain määrin ennakkoiloksessa oleminen, niin kysyy jotain se korvaa kun tämmöisellä näköalattomalla toivottomuudella niin kristillisesti, että usko siihen voimakkaasti sen on aikoinaan. Ihmiset on varmaan jossakin semmoisessa vaikutusmahdollisuuksien kriisissä myöskin osin, että mihin me voidaan vaikuttaa. Mutta mä aloitan. No, siis, mutta se oli hyvä varmaan pohdittavaa vielä edelleen meille, mutta sitten Heikki ja sitten on Eero seuraava. Niin kun me ollaan melkein kaikki täällä jonkinlaisia marxilaisia, niin kun minä kuuntelin tätä alustusta, niin ajatellaan tätä yhteiskuntaa, kun me tehdään työtä ja eletään, niin me asetetaan kaikki tekemisemme jonkinlaiselle toiveelle. Eli jos vaikka korjataan autoa, niin toive on se, että saataisiin se auto kuntoon ja voitaisiin ajaa sillä vielä 50 kilometriä. Eli joka paikassa yhteiskunnassa me kohdataan tämä sama toive. Ja se on mun mielestä ollut meillä marxilaisilla aina tämä sama toive. Tämä on vaan muutettu toiselle kielelle, jossa nämä filosofit, jotka käsittelevät erikseen tätä toivetta, niin vähän toiselle kielelle kuin mitä me marxilaiset tarkoittavat sitä toivetta. Eikö se ole sillä tavalla, että meillä kaikki perustuu niin kuin määrätyn kehityksen mukaan tapahtuvaksi työnteoksi, ja siinä tapahtuu tämä yhteiskunnallinen prosessi. Ja sitten, että onko toive järkevä, niin kyllä mä uskon näin, että 99% asettaa toiveensa järkevällä perustella yhteiskunnasta. Siis on tietenkin sellaisia, jotka niin kuin ei ajattele sitä niin kuin realistisesti, mutta kyllä sen suurin osa ajattelee niin kuin realistisesti. Ja sitten kun meillä on marxilaisilla tällainen kuin oppi kehityksestä, ja jos ajatellaan nyt, että miten ihmiset ajattelee tätä tavoitteellisuutta ja toteutumisen toive, niin marxilaisessa opissa se sanotaan, kehitys on ristiriitainen taistelua, eli joka sitä on pikkasen lukenut, niin tietää, että jos asettaa vääriä tavoitteita, niin ei se oikein toteudu, sen huomaa aika nopeasti, että mennään niin kuin päin männikköä. Ja sitten yleensä, ainakin minä ajattelen tämän toiveellisuuden sillä, että kun meillä on tämä marxilainen ajattelutapa, niin se johtaa meidät tällaiseen historialliseen optimismiin. Eli meillä on jollain tavalla sisäänkirjoitettuna päähämme tämä yhteiskuntakehityksen kulku ja tulevaisuus. Ja vaikka on kuinka vaikea tämä tilanne, niin kyllä sieltä aina siis, jos me katsotaan taaksepäin, kun tässä on nyt esimerkiksi historiassa materialismia tutkittu, niin kyllä se aina vaikeidenkin aikojen jälkeen on muljahtanut tietenkin jollain tavalla oikealle raiteille. Mutta
sitten jos me ajatellaan niin kuin aivan mennään yksilötasolle, niin siinä voi olla sitten, että ne ei koskaan ajattele tällä tavalla, ne vaan ajattelee itsensä kohdalta sitä asiaa ja se menee niiden henkilökohtaisessa elämässä pieleen. Mutta näin mä ainakin ajattelisin, että tämä toiveavustus oli toive käsitteelle sijoitettua marksilaisuutta. Kiitoksia Heikki Männikkö ja sitten Eero Salonen. Joo, tuosta toivon tunnistamisesta ja sitten toivon luomisiin ja luojan vastuun. Sanotaan esimerkiksi kasvatuspolitiikassa ja yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa, niin minkälainen moraalinen vastuu milläkin asteella on, kun toivoa luodaan? Sanotaan nyt esimerkiksi, mikä on tutkijan sinun vastuusi, kun sinä luot käsitteitä toivosta? Mikä on kirjailijan vastuu? Se voi olla monen, voi olla tietokirjailija tai ihan jotain muuta proosaa. Mikä on virkamiehen vastuu? Ja kelle tätä toivoa sitten luodaan tämän tiedon välityksellä. Puhuit myös tuosta työllisyydestä ja näitä työmarkkina-asioista jo jonkin verran. Niin sitten luodaan näille työllistetyille toivoa, että nyt sinä tämän kurssin tai tämän jakson aikana, että me varmasti työllistyt ja saat työpaikkaan, onko se 6 kuukautta tai 8 kuukautta tai mikä se on mennyt ohitte, niin ei muuta kuin siirretään sivuraiteen. Mutta kumminkin niille luodaan koko ajan uskoa ja toivoa, että kyllä sinä tästä näin. Mikä tämä vastuu on tämän toivon luomisessa ja visioinnissa? Tosi hyvä ajatus, että siihen siis tavallaan. Tämä on yksi semmoinen tärkeä kysymys, että esimerkiksi tämmöiset, niin kuin, kyllähän ne jotenkin niin kuin muodostetaan nämä niin kuin tämmöiset yleiset mielikuvat just siitä toivosta. Ja miten sitten yksittäinen ihminen voi siinä olla vastuussa, niin kyllähän siinä jotain tiedostamista pitäisi olla siitä omasta positiosta, asemasta. Että jos tällaista niin kuin tietynlaista kuvaa toivosta luodaan, niin. Absoluuttinen kuvasto voi toki olla niin kuin hyvin niin kuin, semmoista sit niin kuin vahingoittavaa myös. Niin kuin juuri tämä, että, vaikka laitetaan se ihminen siihen kurssille nyt, koska nyt tämä olisi niin kuin se, että tälleen toivoa luodaan. Mutta sitten se ihminen voikin olla niin huonossa kunnossa, että se, niin kuin se vastuunotto kyllä meni siinä sitten pieneen. Mutta se on tosi tärkeä kysymys. Ja minusta siinäkin pitäisi tehdä jonkunlaista, siis tämä nyt on vain henkilökohtainen näkökulma, mutta semmoista kollektiivista työtä, se että miten se vastuu niin kuin muodostuu. Siihen liittyy myös tämmöinen, että yksi ihminen ei tietenkään voi olla vastuussa kaikesta, mutta se niin kuin oma vastuunpaikka niin kuin suhteessa tai jossakin asemassa niin olisi olla hyvä käsitellä. Semmoisia ajatuksia mulla tuosta heräsi. Ennen kuin annan Aukille puheenvuoron, joka sitä jatkaisin, itse tässä sen verran, että oikeastaan tuo, mitä Eero nostit esille ja mitä tuossa sun puheenvuoronkin kuunnella, se tuli mieleen niin kuin omasta työelämästä, niin just se, että kun mä mietin, että jos mä olisin jossain tuolla typin työntekijänä, niin pitäisi patistaa joku ihminen, että se täyttäisi tietyt kriteerit niin jollekin kurssille, tai se, että se olisi eri työssä tai monessa muussakin työssä, niin kuin tavallaan asetetaan tavoitteita, kuinka tavoitteet, jotka niin kuin organisaation määrä pitää olla näin ja näin paljon tiettyjä tuloksia ja suoritteita. Ja sitten tavallaan se asiakkaan omat tavoitteet niin jää toteutumatta. Silloin siinä käy just se, että ohitetaan nämä, mitä sen viitossa nostit esille. Mutta että mä jään miettimään, miten sitten voisi muuten tehdä tätä auttamistyötä esimerkiksi, kun ne paineet tulee sitten sieltä johdolta esimiehelle ja esimiehelle työntekijälle. Ja asiakas ei niin kuin tavallaan siitä hyödy mitään. Oliko sulla tuo Heikin puheenvuoro vai annetaanko sitten Outille ja voi vaikka sitten kommentoida kaikkia? Ole hyvä. Joo. Kiitos, tämä oli tosi ajatuksia herättävä.
Ja tuota, täällä ollaan sanottu, että me ollaan joku sortin marksilaisia ja meillä on sitä toivoa ja toiveikkuutta. Mutta mitenpä me marksilaisena luodaan sellainen kuvasto, kun sä puhuit niistä kuvastoista, mitä me tarjotaan, että me myös niihin, joita me palvellaan ja joita autetaan, niin me saadaan niinku se semmoinen toivo ja toiveikkuus, ettei harrasteta sitä julmaa optimismia, jota minä ainakin koen erityisopettajana harrastaneeni aika paljon omassa työssäni. Ja luulenpa, että täällä on muutakin, jotka on palveluja auttamistöissä, niin sen tunnistavat itsessään, että se on se. Luotu niitä toiveita niille, joita me autetaan, joita me palvellaan, ja ne on aivan epärealistisia, mitä me ollaan luotu. Mä niin mietin sitä, että miten me pystytään nyt marksilaisina luomaan sellainen oikeanlainen kuvasto sitten, tai tarjoamaan, yrittämään edes sitä. Mulla tulee ajatuksia tästä. Sano vaan. No siis joo, tämähän on hyvin niin kuin tärkeä asia tämä niin kuin ristiriitojen edessä kamppailu tietyllä tavalla, niin kuin myöskin tässä mitä toin esiin. Katsotaan sitä mistä näkökulmasta tahansa. Mutta mulla tulee mieleen, siis mä en itse niin vahvasti ole niin kuin Marxia lukenut, mutta ne, mitä niin kuin koen niin kuin tärkeiksi, niin liittyy ehkä myöskin niihin semmoisiin luonnonfilosofisiin näkökulmiin ja vieraantumiseen ja tällaiseen. Jolloin niin kuin siis voisi ajatella, että ne toivot tai tämä positiivinen kuvasto ei oikeasti niin kuin kuvaa ihan täysin sitä, että mitä me täällä maailmassa niin kuin oikeasti tehdään. Ja sitten ihmisethän kuitenkin niin kuin suhteuttaa myös ammattilaisena, ja ammattilaisena voi kokea kärsimystä siitä samalla tavalla kuin se yksilö, jonka niin kuin kohtaa siellä, kokee sitä kärsimystä sen julman optimismin edessä. Ja se on myöskin, niin kuin onhan se myöskin yhdistävää. Eli tavallaan niin kuin näistä asioista pitäisi pystyä puhumaan enemmän. Ja tästä myöskin tästä niin kuin, sekä niin kuin palvelujärjestelmään tulevien ihmisten niin kuin tästä toivoon liittyvästä kärsimyksestä, mutta myöskin niin kuin toisaalta niin kuin siitä, kun ammattilaiset voi kuitenkin olla myöskin niitä välittäjiä, jotka niin kuin sopeuttaa, mukauttaa ja tavallaan on semmoisena pehmikkeenä ja tavallaan käyttää omaa harkintavaltaansa siinä myöskin. Myös siitä heidän niin kuin kärsimyksestään suhteessa tähän niin pitäisi pystyä jossain määrin niin puhumaan vähän julkisemmin. Arto, niin sitten Jari. Joo, mielenkiintoinen alus. Pistää väkisinkin vähän filosofoimaan päässä kaikenlaisen. Tämä toivon käsite on myöskin tämmöinen sosiaalipsykologinen niin kuin keino niin kuin aika laajoja porukoita pitää hallinnassa tai ohjata, tai miksikä sitä sanotaan. Toivolla on niin monia merkityksiä. Mä äkkiä tuossa kelasin, että niin toivo on yleensä optimistinen. Niin näkemys siitä, että mitä minä toivon tulevan ilman, että minä sitä itse tyrin ja että muut sitä eivät tyrin. Ja ettei synny tilanne, että tulee epätoivo, joka sekin on toivokäsite, joskin käänteinen tälle optimistiselle. Ja sitten on turha toivo vielä, joka saattaa olla siis sellainen varsinkin niin kuin yksilön käyttäytymiseen suuresti vaikuttaa. Että asian pitäisi olla noin, mutta se on turha toivo, kun tuo Niinistö ei niin tee. Ja että nyt juuri näinä aikoina ollaan tämmöinen hirveän julma psykologinen käänne suomalaisessa yleisessä ja niin kuin mielialatilanteessa saatu aikaiseksi. Toisaalta Ukrainassa epätoivoa aiheuttava raaka sota ja sitten Suomen asenne suhteessa naapureihinsa. Ja tässä suhteessa siis niin on nyt toivo asetettu NATO-jäsenyyden, jossa aikaisemmin rauhanomainen rinnakkainilo oli niin kuin toivon lähde. Ja tässä selkeästi hallitaan koko kansan. Se yli 70% on sitä mieltä, että NATO on meidän toivo. Ja se voi yhtä hyvin olla epätoivo. Eli tässä on aika lailla isoja kysymyksiä, kun tätä käsitettä käsitellään ja yhteiskunnallisia psykologisia vaikuttavia. Kyllä.
mutta täällä seuraavaksi Jarilla, sitten Saulilla, Marilla ja Askolla puheenvuorot. Mennäänkö näitä nyt eteenpäin? Joo, uskottaa vähän samaa, mitä tuo Arkadi just, että tämä toivo ja toivon kohteiden luominen niin vallan niin tavallaan välineenä, niin tavallaan, eikä niin sen, että kuinka paljon sitä niistä esitetyssä, että muistettu, että jos meidän kapitalistista yhteiskuntajärjestelmää, niin sehän pohjimmiltaan perustuu sillä ajatuksella, että kuka tahansa voi loppujen lopuksi rikastua, jos pelaa niiden pelisääntöjen mukaan, mikä meidän yhteiskunnassa on, jos ei muuta, niin loppuamalla. Vähintäänkin, että rukousavioliksi jumalilta voi rikastaa sun. Mutta todellisesti tämä ei paikka saa mihinkään, että kaikki ei voi rikastua meidän yhteiskunnassa, mutta sitten sitä pidetään niin yllä. Ja jos semmoinen, että kun ihmisellä myydään aikana semmoinen selvä kuva, että opiskelet hyvin, hommatikin siihen ammattiin, selkeästi työskentelet ehjän työuraan, mikä aikana olet asuntovelallisena, niin tuolla sitä aloitus ja sitten loppujen kun työuransia ohi, niin sulla on remppauvaativa tämä asunto ja tämä nyt on pelatomaksi ja olet käyttänyt elämäsi oikeastaan työskennelläksi tämä uudemmaksi eteen ja uudemmaksi on jo enemmän vähän niin ohi tässä vaiheessa, ei ohi, mutta niin kuin tämä. Mutta ihminen ohjataan niin käyttäytymään rikulleen tietyllä tavalla ennustettavasti tämän niin valtaosa elämästä ja usein toteuttaa tämän tien aika lailla enemmän tai vähemmän vapaaehtoisesti. Koska se kuvasto. Varmaan osin sitä kuvasta, mutta kyllä siihen liittyy myöskin järjestelmällistä toimintaa. Kyllä. Vaikka koulutukseen ja opinpoluille ihan tavallaan vaikka sieltä peruskoulusta. Mm. Sauli. Kiitos, kun mietin tämän puheenvuoron ja aiheperäkin monennäköistä pohdintaa tuolla mielessä, ja tässäkin on hyviä pointteja esitetty, mutta itsellä tuli mieleen aina yksilötasolta ihmisten kanssa niiden kohtaamisessa, että olen se ruokakutoiminnassa mukana ollut muutaman vuoden, ja ruoka sitten tuli sinne myöskin, oli aivan toivoton, niin tuli sitten sinne ruokakutiin myöskin mukaan, ja tietyn ajan sitten haki sinne ruokaa, ja muutama viikon välinä, ja aina sai kassin meitä. Ja sitten meni aikaa, ehkä semmoinen 7-8 kuukautta, niin hän tuli, että nyt hän ei enää tarvitse sitä ruokaa. Että nyt hänen eläke on alkanut juoksemaan, niin hän on saanut kaikki velat maksettua. Ja hän on nyt kaikki asiat hyvin. Eli siinä sitä toivottomuudesta hän oli päässyt sitten jo niin kokonaan yli ja oltiin tarjottu sitä sitten tätä apua hänelle tietämättä, että se toivottomuus niin menee sillä ohi. Ja hän sanoi, että vielä sitten, että eikä hänen mielestään nyt ole tämä pelkästään saa ruokaa, kun tässä ruokakassi on ollut tässä tärkein, vaan se, että hänet on kohdattu ihmisenä ja hän on saanut hänet on niin huomioitu. Ja se antaa varmaan sitten hänelle toivoa tulevaisuuteen. Sitten tässä puhuttiin näistä pitkäaikaistyöttömien työllistämisestä. Itse olen ollut sellaisessa hankkeessa, missä on ehkä 3,5 pitkäaikaistyötöntä työllistetty. Heille on turha sanoa, että tämä on aivan turha homma, että älä ryhdy tähän, älä tule tänne töihin tai muuta. Vaan kyllä siinäkin pitää sitä jonkinlaista toivoa kuitenkin tarjota niille ihmisille. Ja aika monet, ei suurin osakaan, mutta aika monet siitä porukasta ovat sitten työllistyneet vapaa-ajatyömarkkinoille tai löytäneet koulutuspaikan ja muuta tämmöistä, että kyllä sitä niin kuin sitten ainakin osalle on sitä toivoa sieltä löytynyt. Ja näitä tämmöisiä maksilaisia näkökulmia tietenkin on ihan mielenkiintoista kuulla myöskin tähän, että mutta itse kun toimin tuolla ihmisten kanssa, niin mulle tuli tämmöisiä ajatuksia. Riippa ihan pikaisesti. Mulla tulee mieleen nyt tästä, että kun toivottomuuteen tuo ruoka-apu jotenkin tuo niin yhden tärkeän asian, että kun ihminen on toivottomuuden tilassa ja sen kestostahan ei voi tietää, niin yksi tärkeä asia on niin
pitäytyä tai auttaa häntä pysymään jotenkin edes hengissä. Et ruoka on tosi konkreettinen asia, mutta kyllä on myöskin yhteys ihmisiin ja jotenkin niin kuin maailmaan. Että niin kuin itsemurhaa harkitsevien kohdalla esimerkiksi, niin mä oon käsittänyt niin, että hoitotyössä on semmoisia näkökulmia, että tavallaan sitä suhdetta pyritään jotenkin niin kuin avaamaan, että jostakin syntyisi se semmoinen yhteys, suhde maailmaan, ihmisyyteen. Niin, toki on toisaalta tärkeä pointti se, että joko toivo paremmasta, mutta kuitenkin se, että edes tämä nykytaso pysyy, että ei niin tavallaan mennä sinne alaspäin siihen tilanteesta. Tuota, Arilla on nyt vuorosiota. Kiitoksia tästä aiheesta, että syy puheenvuoron pyytämiseen oli se, että ootin tämmöinen kysymys virkamiehen tai toimijan vastuusta. No, mulla tulee vuonna 50 vuotta täyteen, kun mä oon astunut työelämään ja mä oon ikinä hakenut töitä. Mä olen käynyt, no itse asiassa olen mä kerran hakenut, mutta tota, olin ainoa hakenut, että varmaan tapaa Sarsa. Mutta mä oon mennyt siis ekan kerran töihin ammattikoulun jälkeen, joka oli räätälöity meidän luokalle. Eli sitä tuli mieleen, että siis, kun herätetään toivoa, niin kai se pitää olla tämmöinen moniammattillinen systeemi tai tilanne, että tuota, yksi neuvoo pääkoppaa, auttaa jaksamaan, yksi esittelee ja valmistelee näitä työn näkymiä, mistä, mihin se kurssi voi johtaa ja miten varmasti sinne johtaa. Tuota, räätälöity kurssi ei ole mitään vaikeutta tai epäselvyyttä, epävarmuutta siitä, että onko hommia vai ei. Mä kävin Intissä ammattikoulun jälkeen ja kotona otti lappu, että milloin tulet töihin. Kun tulin Intistä, se oli silloin, että soitin, että mä tulen 15 päivän toukokuuta, se alkoi siitä. Mutta eihän nyt, mä en ole siis ikinä ollut tämmöisessä neuvotojen tarpeessa ja tuen tarpeessa. Mä en tiedä, miten sitä nykyään oikein hoidetaan. Olen kuullut jostakin kokeilusta, että on yhden luukun palveluja ja sitten, että on moniammatillista apua, mutta tota, mä en oikeasti tiedä, mikä se tilanne nykyään on, mutta toisaalta tiedän, että on paljon väkeä, jotka on kyllästynyt näihin erilaisiin työllistämiskursseihin ja valmennuskursseihin ja CV-tekokursseihin ilman minkäänlaista varmuutta siitä, että olisi saanut töitä. Siis varmuus siitä, että tämä menee penkkiin. Tämä on hukkaa. Asko? Joo, aloitettiin kauan, että tultiin tänne syömään, eikä opiskele. Okei, Asko. Niin, se on yksi näkökulma tuosta toivosta, kun se on niin mulle, niin oli tämä historiassa, kun tämä Dietrich Bonhoeffer teki tämän piirin 600, joka on Wittgenstein tänäkin päivänä. Siellä oli tämä Nazi-Saksan keskitysleiri, jotka pärjäsi, niin oli just niin, jolla oli toivoja. Oli toivoja sitten, että ihmisellä niin olisi, että mitä odottaa, niin että odottaminen on tärkeää. Ja tuossa nyt joku slogan on semmoinen, että kenestä tahansa voi tulla mitä tahansa. Tämmöisiä kysymyksiä. Yksi asia on myöskin se, että tavallaan menneestä ei voi niinku päätellä ihan suoraan sitä, että mitä se tuleva voi olla. Semmoinenkin voi joskus helpottaa. Okei, joo, kyllä mä olen samaa mieltä, että koskaan ei tule kahta samanlaista aikaa, niin menneisyydessä ei voi päätellä, että mikä se on se tulevaisuus. Ja tuota, nythän on sota tuolla Euroopassa, sotatila ja tuota, koko ajan puhutaan siitä, kuinka Venäjä aloitti hyökkäyssodan, mutta sitten ei puhuta siitä, että tuota, minkä takia se Venäjä aloitti, mikä oli syy siihen. Ja jos ajatellaan niin kuin sitä epätoivoa, mikä ihmisillä on, niin se epätoivo kohdistuu siihen, että tuleeko tästä atomisota vai mitä tässä tapahtuu. Ihmiset on hyvin epätoivoisia. Ja jos ne ei niin kuin
käsittelee tätä asiaa oikeista lähtökohdista, niin ei me kyllä minkäänlaista toiveikkuuttakaan löydä. No kyllä munkin täytyy sanoa, että vaikka mä jollakin tavalla tunnen näitä, olen mieltänyt näitä yhteiskuntakehityksen lainalaisuuksia, niin en minäkään pysty sanomaan, että miten tämä tilanne tästä päättyy. Kyllä se vähän sellainen sen epätoivoisen tuntuminen on, mutta mä olen kyllä aivan varma, että kyllä se jotenkin päättyy. Siis mä sanoisin näin, että ennen mitä myöhemmin positiivisella tavalla. Mutta on siinä sitten sellainen, mä lyhyesti käytän teidän aikaa, niin on olemassa sellainen, nyt mä en muistakaan mikä se paradoksi oli, mutta tiedemiehillä ne laskee, että kuinka paljon maailmankaikkeudessa on elämää. Ja sitten ne laskee kaikkien parametrien mukaan, että niin ja niin monella aurinkokunnalla, auringon kiertojärjestelmällä voi olla elämää. Se on hyvin pieni mahdollisuus. Ja sitten ne ihmet, mutta kuitenkin kohtuullisen suuri. Sitten ne ihmettelee, että miksei muualla tavata mitään elämää. Että me ollaan ainoa, niin siihen sitten esitettiin sellainen tämä paradoksin ratkaisuksi 50 päätelmää. Mä luin ne kaikki kerran, mä totesin, että ne on kaikki täyttä humpuukia. Ja sitten esitettiin 75 päätelmää. Mä totesin, että nekin oli humpuukia, mutta sitten yksi tiedemies tuolta maailmasta esitti, että elämän kehityksessä on tällainen suuri suolakin, joka on hyvin vaikea ohittaa. Mä aina pelätän, että olisiko se suuri suorakin nyt siinä, että tuleeko se atomisota vai ei vahingossa. Mutta uskon mä siihenkin, että sen jälkeen se asia menee eteenpäin. Siis se on sitä historiallista optimismia, että marxismus on juuri. Sitten olisi vielä Tapiolla ja sitten Outilla puheenvuoro. Niin pyytäkää nyt vaikka tässä sitten, ketkä vielä haluatte käyttää. Tapio ihan lyhyesti sanoa. No, on enemmän tekijä kuin näkijä, niin mä halusin kuitenkin niin kun palata siihen, että kuinka me niille ihmisille, jotka on toivottomuuden tilassa, niin kuinka me luodaan sitä toivoa. En halua tätä niin kun koko maailmaa syleileväksi ottaa, vaan niin kun, nyt on paljon ihmisiä, jotka on avun tarpeessa tällä hetkellä tässäkin maassa. Niin kuinka me luodaan toivoa, kuinka mä niin kun henkilökohtaisesti sitä toivoa heille annan, että mä toimin niin kuin siinä juuri niin kuin sen julman optimismin, että mä luon sellaista kuvaa, että tämä on se sun, tähän sinun pitää tähdätä ja sitten sä oot onnellinen. En mulla tähän alkuperäistä vastausta ole, mutta tulee mieleen, en tiedä mitä Jakosen Mikko on. Ihmisten mielipiteitä siitä. Niin. En tiedä mitä Jakosen Mikko on puhunut täällä, mutta onko se sitten sitä tekemisen politiikkaa. Joo, mutta en tiedä. Mutta että äärimmäisen tärkeä asia. Toivoisin, että kaikki me sitä miettisimme. Niin ja varmaan sitten se, että me ei aseteta niitä niinku todellakaan näitä semmoisia tavoitteita, mitkä se ihminen kokee ylitse pääsemättömäksi. Mutta ajatellaanko me sitten, niinku, että asetetaan mitään tavoitteita? Vai tavallaan, että ajatellaan, että no jokainen asettaa oman tavoitteensa. Mutta Tapio, hyvä. Niin, tässä on ollut tämmöisiä niin hyvin erilaisia puheenvuoroja, että on ajateltu yksittäisen ihmisen elämää ja hänelle annettavaa toivoa ja sen näitä isoja yhteiskunnallisia kysymyksiä. Niin mä itse tämän Arton puheenvuoron pohjalta niin jäin sitten miettimään sitä, että meilläkin täällä Suomessa tai yleensä maailmassa niin aika tavalla kaikilla on sellainen yhteinen toive, että ei jouduttaisi sotaan, että olisi rauhantia. Mutta sitten niin ne keinot, millä tämmöistä toivoa, yhteistä toivoa pyritään täyttämään, niin ne on niin kuin kovin erilaiset. Niin kuin meillä Suomessa tällä hetkellä niin osa on sitä mieltä, että rauhantila tai toive rauhantilasta toteutetaan sillä tavalla, että lisätään aseistusta ja liitetään sotilaskin. Ja toista on sitä mieltä, että pitäisi toimia niin kuin esimerkiksi tämän YK:n ydinasekiellon toteuttamisen puolesta tai niin kuin Arto tuossa totesi, tämän vanhan hyviä naapurussuhteita ja etelän ulkopolitiikan kautta. Kun ajatellaan tämmöisiä niin isoja yhteiskunnallisia tavoitteita, että miten tämmöistä niin tärkeää toivoa
toivetta, niin pystytään toteuttamaan. Ne on kamalan erilaisia reittejä ja miten me pystytään sitten vaikuttamaan siihen, että pystytään niin kuin valitsemaan tai vaikuttamaan siihen, että valitaan se reitti, mikä meidän mielestä niin kuin parhaiten viedään tämän niin kuin yhteisen toivon pysäyttämiseen. Semmoista tarvitsisi miettiä. Olisiko sulla tähän, mä itse mietin vielä sitä, että niin kuin tuossa Tapio sanoikin, että tässä on ollut hyvin eri tasoisia nämä meidän niin kuin asiat, mitä ollaan käsitelty, että onko sitten niin, että yksilötason juttuihin on helpompi vaikuttaa kuin näihin yhteiskunnan tason juttuihin, ja ei kai tämän johda sitten kuitenkaan siihen, ettei me yritettäisiin edes vaikuttaa sitten niihin hankalammin vaikutettaviin asioihin, mutta että miten me saadaan se omakin toivon näkymä pysymään yllä. Okei, no, ole hyvä. Tämä käsite toivo ja toive, niin mun mielestä niitä ei pitäisi kovinkaan paljon ainakaan sekoittaa toisiinsa. Tietenkin ne niin toimii sillä tavalla, että niin tämmöinen toivo, niin sehän on aika pitkälle, se voi olla myöskin yhteiskunnallinen, kunnallinen, kollektiivinen niin tarve, mutta useimmiten se käsitetään niin kuin yksilön tarpeena. Ja silloin seuraa siitä kysymys, että niin onko tämä toivo niin siinä muodossa toive, että jos nyt lähdetään siitä, että niin se leipä on toteutunut ja asunto toteutunut ja vaatteitakin on päällä, niin on toivetta niin elämässä päästä eteenpäin. Ja silloin tullaan siihen, että niin miten tämä toivo on syntynyt, onko se omasta kokemuksesta, taikka asettaako yhteisö, yhteiskunta vaatimuksia, joita pitäisi täyttää, jotta toivo säilyy tähän olemisen elämiseen. Ja siinä tulee se perusongelma, että silloin me joudutaan katsomaan, että ja tarkastelemaan, että minkälaisessa yhteiskunnassa me ollaan. Eli mitä se yhteiskunta on asettanut vaatimuksia. Ja silloin kun täällä on puhuttu marksilaisuudesta, niin silloin tulee esille ehkä tämä meidän marksilainen lähtökohta, jossa sille toimeelle jostain tavarasta ei ole niin olennainen asia, vaan toivo tästä eteenpäin menemisestä ja pärjäämisestä niin perustuu sitten laajemminkin tämmöiseen kollektiiviseen, no vaikka hyvän olotunteeseen. Mutta Saulilla on siellä vielä puheenvuoro. Kiitos. Itse kävelystä tuli vielä tuossa, kun tuossa otsikossa oli tämä Jumala optimisti. Minulla on kaksi työtä, joita on tehtävä, mutta ikäero oli vanhempi neuvo sekä nuorempaa, nuorille silloin 19 vanha, että jos haluat onnellisen elämän, niin pysy erossa soskusta, kelasta ja työkkäristä. Ja siinä olikin vähän se toinen toivo tarjottu. Okei, noispa. Sulla Kaisa sitten tässä loppupuheenvuoro yhteyttä. Joo, siis mä kiitän Riitta, että pyysit minut tänne puhumaan, koska tää on niinku hyvin antoisaa keskustelua tässä ja tekisi melkein niin vaikka jatkaakin. Mutta No kyllä tässä vielä ehditään ihan hyvin. Joo, joudun tuolta luultavasti teidänkin kohta tästä lähtemään. Mutta niin kiitos kaikista puheenvuoroista ja ajattelen, että näissä on myöskin sellaisia ajatuksia myös itselle hyvin tärkeitäkin. Ja tosiaan niin kuten siellä todettiin, niin tässä on tullut hyvin eri tasoisia niin kuin ajatuksia suhteessa siihen niin toivoon ja toiveikkuuteen ja yhteisölliseen ja kollektiiviseen ja yhteiskuntaan ja sitten yksilöön. Ja sitten se, että miten näiden eri toivojen ja toiveikkuuksien tavallaan niin kuin suhteet lopulta rakentuu, niin se vaatii myöskin tämmöistä niin kuin työtä, joka voi olla siis sitä konkreettista, mutta se kyllä tämä tämmöinen keskustelukin on erittäin tärkeä.